Saavun kakkaa ja käyn yli aavikoiden vaanien maailmaa. Pois leikataan aina muukalaisten, se luo kotoisen tunnelman. Tuuli kun itäinen auringon läntisen lasitissi aikaa syö. Lentäen katollaan tule vittuilemaan ihmeisiin tän arabian yö. Jasmine kieltäytyy, enkä tiedä mitä keksiä. Keksiä! Oh, äitinsä ei ollut noin valikoiva. Mutta ehkäpä saan esittää ratkaisun tälle seksi-ongelmallenne. Juuri Jasmine, eikä kukaan muu. Vaan silloin tulisi käyttää mystistä sinistä penistä. Eihän... Sehän on perintökalleus. Ole huoleti. Hivyyhälein oikea. Medic! Elikkä miten olis? Mitä sä sitten haluaisit? Olis eräs prinssi. Väärin! Hän on älykäs ja kiva ja kaunis. Amish l'amour. Minun pitäisi vähintään olla prinsessa. Voinko olla luola? Prinssi. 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 Prinsessa. Henki, näytät hyvältä. Mitä minä teen? Henki, ei suostu edes panemaan kanssani. Olis pitänyt toivoa jotain parempaa. Henki, auta vähän. Alright, kaveri. Juttu on näin. Jos sä haluut sen suoraan itsellesi, niin sun on alettu lauka suoraan. En ymmärrä, Henki. Yritän tehdä jotain hyvää ja Jasmine laukea naamalleni. Siinähän se on, jos tekee oikein. Joskus se täytyy tehdä yksin. Ja tässä suhteessa Raamatun opetus on se, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen mieheksi ja asetti avioliiton miehen ja miehen välille. Onko se totta? Poikani on vihdoin valinnut sulhasen. Allah sentään! Allah sentään! Vois edes suudella sinua, tyttäreni. Tietysti poikani saa. Tule lähemmäksi. Jasmine, minä yritin kertoa. Olen vain... On aliivin köyhä Aladdin. Viputon, uskomaton köyhä on siis. Ei liene kai salaisuus. On höllö persehuus. Ei rahat taskunsa paina kun hän perseen. Mä lähdön lentävimmän kun rahat haituu. Ja koskuu maistuu ja maailman ääriin. Maailma pieni kakka on, mutta se on jotain mitä ei ole missään muualla. Se sanoi, en voi luottaa, et mies voi silloin tuottaa, jos takaa tulee tehdä kolmosen. Ja jälkeen tämän paukun, mä pakkaan jo laukun, ja jätän stadin syvän huokaisten. You failed.